yksi arvostelu. Todellakin olen yllättynyt bändistä. Bändi on nimeltään Apocalypse Salvation. Ja levyn nimi on niinkin hieno kuin Rakkaus, Lilvove. Heavy metalli, metalli, thrash metalli, grindcore. Apocalypse Religion on Apocalypse Salvation on italiasta thrash death metal bändi, joka perustettiin 2007. Muutamien kokoonpanon muutosten jälkeen bändi saavutti nykyisen kokoonpanon 2011. Sanotuksemme ovat saaneet vaikutteita uskosta, että vain maailmanloppu voi pelastaa ihmiskunnan itsestään. Erittäin hyvin sanottu, no, tosi hyvin. Ja nyt voidaan sanoa, että tämä kyllä iski niin kuin meikäläisen kuin 1000 volttia. The Last Hope jo antaa semmoisen turpasanan, että nyt ollaan semmoisessa löyssä, että oksat pois. Helvetin kovalla tykityksellä death metalli, mutta thrash metalli ja semmoisella paahtolla, että niin kuin vokalisti tuo sen kyllä siitä niin kuin yli, että nyt ollaan saatana asiassa. Seuraava biisi on Fuck, jokainen tietää mitä se tarkoittaa. Helvetin kovalla asenteella. Soittajat on ihan vitun kovat. Rumpali tykittää niin perkeleesti. Blast beatit pauhaa. Sitten Here is the Love. No, sekin on ihan aivan loistava biisi. Suorastaan mahdottoman mahtava. Siis vokalisti vetää semmoisella asenteella, että nyt vittu mennään ja tehdään, eikä meinata. Tässä levyssä on juuri sitä, mitä Heavy Metal Grandfather kaipaa tämmöisestä thrash metallista. Sitten If All Good Exit on helvetin hyvä myös. Siinä on kans saatanan hyvä soundi. Juuri sellainen, mitä itse kuuntelen. Sitten vitospiisi Cannibalistic Salvation 3.17. Loistava tämäkin. Ja sitten My Freedom, aivan uskomaton biisi. Niin musta tykitystä, että en ole kuullut aikoihin, mutta siis voin sanoa, että nyt on niin kuin asenne kohillaan. Tällä bändillä on asenne todellakin kohillaan. Sitten No on Survivet on 7.5.224, samalla meiningillä, helvetin kova, ei ole oikeastaan mitään sanomista. Hove to Known, 8.5, loistavalla meiningillä tämäkin. Mä rakastan tätä kitarointia, tätä riffien niin monipuolista tarjontaa ja sitä, että on niin perkeleen kovat rummut. Ja sen lisäksi, että vokalisti osaa oikeasti vetää semmoisella asenteella, että tämä kyllä tulee selväksi, mistä mennään ja mitä sanotaan. Sitten The Rise Above the Glowns, 9.5, 3.49, melkein 4-minuuttinen tsipalle. Loistavalla meningillä tämäkin ja sitten tietenkin loppujen lopuksi, kun lopetusbiisi, Reborn, Slayer-coveri. En ole kuullut tätä Reborn-coveria, Slayer-coveria keltään ennen, mutta voi sanoa, että jumalauta, että jätkät tykittää menemään. Niin kuin sanottiin, kaiken kaikkiaan koko levy, 10 biisiä, 33 minuuttia, juuri sellainen, mikä niin kuin tämän genren levyn pituus pitää olla. Ei mitään kikkailua, ei mitään progressiivista eikä mitään muuta, vaan täyttä tykitystä. Turpaan, että tukka lähtee, sanoisinko näin. Ja todellakin minä pidin tästä levystä. Ja ihan ehdottomasti ensimmäinen niin kuin tälle päivälle, viikolle, en nyt sanoisin niinkään, mutta no joo. Tälle päivälle sanoisin niin helvetin kova levy, että napsahtaa niin kuin aivan täydet pisteet, 5/5. Minä tykkään tästä levystä erityisesti. Ja jos tosiaan on sellaisia niin ihmisiä, jotka pitävät juuri tämän tyylisestä, eli tämän tyylisestä niin musiikista, niin suosittelen lämpimästi kuuntelemaan kyseisen bändin levy. Bändihän on tosiaan varmaan tehnytkin useamman levyn. Tämä on heidän pitkä soittonsa, vaikka he olivat 2008 perustettu. Jännä juttu. Tosiaan nyt kyllä on. Ja bändi tosiaan tulee Italiasta, Langiniosta, Regiosta. Ja bändi on thrash death metal ja teemat on destruction, väkivalta, nuclear war, ydinsota. Eli tämmöiset simppelit.
meiningit, mitä nyt tästä sitten voisi ajatellakaan. Mutta tosiaan minä olen nyt niin otettu, että kyllä Apocalypse Salvation sai minulta niin kuin täydet bojot. Ja suosittelen kuuntelemaan, jos olet vanhan thrash metallin ystävä, ja varsinkin suosittelen kuuntelemaan Ribornin, eli Slayerin coverin. Siinä nimittäin on sellainen asenne, että huhhuh. Siinäpä se oli tämä arvostelu. Tämä on tämmöinen minun ilta-arvostelu, tein tämän, mutta jätän nämä kuitenkin huomiselle. Niin tuota, tästäpä nämä lähtee sitten. Se on, näihin kuvia, näihin tunnille, missä on moroja. Taas huomenna sitten lisää.